No niin, eli morjes morjes kaikille, se on Söörilinna täällä ja tänään tehdään ensimmäinen pakkojaavausvideo. Meillä on 7 pakkaa yhteensä, 3 niistä on jumboja, avataan tästä nyt tämä ensimmäinen jumbo. Trevor Day, Liluxen, Sheldon Surrey, soppareita. Jirtuusti, ei nyt oikein mitään ollut tässä pakassa, mikä ei nyt kovinkaan iso yllätys ollut, että Quicksell lataa kaikki nämä. Ja avataan seuraava pakka. Lähdetään tosta vähän 8.75 kompakasta liikkeelle sitten. Podu ja Tinordi Skandella, paitoja, turhaa. Yhteensä noin 84 000 coinsia taisi mennä näihin pakkoihin ja Quicksellin kautta varmaan saadaan vähän lisää. McDonald, Polly Glass, ei näistä, tää on ihan käsittämätön tää mun pakkaturi, et näistä ei kyllä ikinä tule sit niinku yhtään mitään. Et kaikki pelaajat myin ja vähän huonolta nyt tähän mennessä näyttää, että saadaanko rahoja takas, no ei ainakaan tällä pakalla. Pari tonnia arvosta ehkä tavaraa, ei. Elevettiin kaikki. Ja Rick Nassi nyt viimeisimpänä tuli, siihenkin meni 100 tonnia pakkoja. Ja ei sieltä tullut, kun Rick Nassi sai 50 tonnia silloin, että se oli vähän niin. Ja vähän niinku tämäkin pakka, et ei yhtään mitään. Sitten on 2 jumboa vielä jäljellä, avataan tää viimeinen tästä näin ja jos tästä nyt vihdoin tulis Enrud, Mitchell, Glengro, silikkaa paskaa. Ei näillä mitään jengiä saa aikaiseksi. Todennäköisesti saadaan vielä 1 jumbopakkaus tästä, näin näyttäisi olevan tästä Quicksellin kautta, jos tulee. Ja viimeisestä pakasta tulee nietokoille. No Haakelin, hyvä pelaaja on. Paljon pelannut sen kautta, mutta ei kyllä rahoja arvoista. Alexander Burrows, joo, ei. 1 pakka me nyt vielä sit saadaan, jos se viimeinen jumbo. Anna nyt sieltä joku kova pelaaja. 200 000 pelaaja vähintään olisi hyvä. Ovechkin, kiitos. Joo, kyllä sieltä Ovechkin toivottavasti nyt tuliski. No ei hassumpi pakka, ei ollenkaan hassumpi. Bernier on kuin Ovechkin perkele. Nää free-agentit on kyllä aivan turhia. Nää pilaa nää pakat ihan tosiaan. Tässä oli tämmöstä ja ei sillä paljon tästä muuta voi sanoa oikein.